No niin, Antti, onko sä eksynyt Merikarvialta Ylöjärvelle? Joo, tässä ollaan hiukan vielä jännän äärellä, että oikein isolle kirkolle ihmisten ilmoille. Joo, pääset treenaan salille, ettei ole omassa Goldskymille. Joo. Merikarvian Goldskymille. Joo, ei tää nyt ihan, ei tää ihan Goldskymin veroinen ole, mutta kyllä täällä varmaan pärjää kans, että huomalta. Niin, niin. Mitä teit eilen salilla? Maastavetoa. Paljon vedit? 300. Oliko jalka jo silloin hajalla? Vähän se. Kun se on valmennuksessa, niin sitä ei varmaan niin, pysty yllyttämään. Se on valmennuksen huono puoli. Niin. Voimaa on, mutta ei käytä sitä. Oi. Se on vähän niin kuin tämmönen kodaaja, tiedätkö? Niin. Näyttää vaan iso. Se voi olla, että se on ihan tuonne Afrikkaan asti. Niin. Se olisi ihan kova jonkun 270-300 ottaa siinä. Etukyykös. Niin. Ei. Ikäpäivänä tossa. Tuleeko sulla sitten penkin kanssa ongelmia, kun sä pidät sitä tossa? Tuleeko sulla niinku olkapääkipäässä? Mä kyllä, silloin kun mä otin 2,5 takaa, niin mä otin... Tai joku 2,60 takaa ja 2,35 edestä. Joo, sun on aika hyvä. 2,30 takaa, 180 edestä, että se on ihan eri suhde. Tai sitten... Mutta sitten toisaalta ei sillä niinku... Aina voi jotain tehdä, vaikka on loukkia päällä. Pientää kevyttä. En mä tiedä alle salalla kyllä mitään. Nyt vois olla kotonakin. Mulla siellä alle 100 kilon paikka. Totta sekin. Se harmi. Päivän rautasuunnitelma. Ennätys, ykkösennätyksen yli mennään, että varmaan joku... Ykkösennätys on se huima 180, että joku 180-200 siihen välille. Mun kova vitonen pitäis ottaa. Joo. Vetokyykos. Täällä on vähän semmonen kammoksunut liike. Mulla on aina tullut alaselkähän helvetin kipeäksi siitä. Ja välissä vihil on oikein, niin... Oot sä käyttänyt vyötä ollenkaan? En, mä oon silloin aina tehnyt ilman vyötä. Nyt mä teen niinku vyöllä ja lämpäreillä ihan, että... Joo. Kiva liike, mutta ei oikein pystynyt niinku tehdä mitään kovaa. Mä oon tehnyt aina jotenkin kympiä sarjoja. Nyt on ihan kiva päästä vähän... Nyt on ainakin paikat kestänyt, että näkee vähän mitä sieltä tulee. Kato, ja lisää voimaa salille. Ei niin hirveästi. Mitäs tällainen haastattelusta on jo tovi aikaa ja eikös me siinä käyty sitä sun skolioosia läpi, että mitäs nyt kun oot 340 kyykännyt salilla ja 335 kisoissa, mitäs se lääkäri sanoi sulle? Niin kyllä silloin oli juttu, että ei tarvi edes jalkapalloa pelata. Jalkapallo ei varmaan vieläkään kyllä tarvitsisi pelata, se on kyllä niin nopea läin, mutta eipä se näis. Nää on vaan niinku vahvistanut, että parempaa suuntaa mennyt kun aloittanut niinku voimaharjoittelun oikein. Paikat kestää. Joo. Kyllä se aina välissä hymyilyttää se. Hymyilyttää se silloin, että järkeilee, että kaikki urheilu on niin urheilu. Ja näitä tarinoitahan nyt on aika... Aika paljon. Joo. Aika hyvältä tuntuu. Se on heti kun tulee ihmisten ilmalle reenaan ja alkaa kuuntumaan. Mutta eipä se nyt puolitoista viikkoa vajaa. Joo.
kinkun kasvattaa. Niin. Näillä ne tulee kyllä paljon tehdä. Luonteen kasvattaa. Se alku on inhottavaa. Kyllä se ottaa tietysti tänne olkapäihin, niin on kyllä ikävän tuntunut. Ennen kuin tottuu. Sitä kameraa taaksepäin jos. Joo. Jos niin sanotusti paskaa suu tuulettimeen, tässä voi käydä mitä vaan. Joo, niin se pisti lisää. Kunnolla vaan. Sieltä! Täysillä sieltä! No, hyvä. Siihen kyllä äijien liikkuu. Kiinan pojilta opittu. Se on hyvä kullas. Hyvä, sä muistuta sellaista kevyen sarjan kiinalaista painonnostajaa. Enemmän niitä Kiinan raskaan sarjan täkejä. Tietysti kun nyt on niinku aika reilun matalilla painoilla menty, kun nyt aika rauhassa koitetaan lähteä, niin kiva, kun se on semmoista paineetonta reenaamista sitten. Helppoa ja kiva. Pariin vuoteen ollut sillä paljon näitä viikkoja, että olisi niin ikkevä painoilla. Niin. Tekee ihan hyvä. Juho soitti mulle eilen, se käski, että niinku vahtii, että ne pysyy myös siellä. Joo, joo. Elikkä luotto ei oo vielä ihan 100%. Ei oo ihan vielä, joo, se laittoi minulle viestiä, että muistan nyt sit kattoo sen Einon perään. Joo, ja kyllä me Einon tankoon tänään 300 vasta. Siellä toisella puolella on pyhä henki ja toisella puolella on muu. Tänne on lisää rautaa tankoon. RPE 1. Hiukan lähden nuutin painotukseen, ihan sillä kevyt mielestä. Ai kannattaisiko puhkaista se tasaluku? Ja vähän tympeä ottaa se tasaluku. Hilu päin, rika päin. Tuutteko varmistumaan? Onko lastattu? Täällä on enkä... Noniin, kato. Täällä on enkkakiekkoja. Anna mulle. Niin helppoa. Noniin, sit vaan! Arkasti kävely. Laite taas! Mä en käänny sun puoleen. Joo. 40 varaa. Oo. Jätti ja ope vaan! Poja vaan! Hyvä. Lisää! Noniin, vie happee! Oi, no niin. Hyvä. Se tavoite. Voi ihan neljä. Silloin toisaalta vielä paremmat. Rautatiekka kyykyssä, kun sä otat sen ja sä kävelet sen kanssa. Niin onks tää tilanne sulle niinku sillä, että sä koet sen ongelmaksi? Ei normaalisti SM-kisoissa oli. Se, heti jos se tanko heiluu yhtään selässä sitten. Joo. Ei sen normaalisti se kävely tuntuu aika helpolta. Kun siinä just tulee niinku se, kun sä oot ihan luottu suorassa siinä, niin kaikki lepää. Just sitten kun me muut kyykätään, niin siinä on jotain tämmöstä. Joo. Niin se ei ole ihan optimaalinen niin kuin lähteä siihen, mutta sen niin kuin huomaa, että sun, et sä paljon SM-kisoissa, kun sä otit sen, niin sä olit sillä, että sä paljon heilunut siinä. Joo, vaikka siinä silti tuntuu ihan, että täällä on 400 kiloa, kun se heiluu se tanko, mutta se on yleensä ollut semmonen. Se on silti jännä, että mulla on tosi pysty se, vaikka mäkin tiedän kyykkään, niin mulla on ihan täällä. Mulla on ihan täällä tanko. Niin sä pystyn. Mä pystyn silti, se on niinku semmonen vähän niinku painonnostokykyn. Sä oot luonut sinne semmosen lihashyllyyn sille raudalle. Sitten kun on taas kiinalaisen painonnostajan jalat, niin... Ei kai sekin kyykys vaikuttaa aika paljon, että on niinku pitkä selkä ja jalat nyt ei oo sillä niinku tavallaan lyhyet, mutta ehkä selkää nähden, niin lyhyet. Meillä oli siellä se Jyväskylässä se tutkimus, lihasvoima ja lihaskoon tutkimus, niin
siinä kohtaa, kun siellä oli kuitenkin käynyt Pamppusen Juliuskin, niin mulla oli kaikista pisin selkä. Okei. Se on niinku, mäkin olen aina ajatellut, että mulla on lyhyet kädet, tiedätkö, maastavetoa, mutta kädet on tavallaan ihan normivittaiset, mutta selkä on niinku pitkä. Niin, ja paino vaan täysillä, hyvin tulee. Eihän se nyt. Oot ihan puhunut palkkoria. Niin. En mä oon nostanut isojen jälkeen. Laita 210. Heti alko. Kulla vaan. Pitää se vaan suoras. Ei niinku tuu tiekkö sivuille mitään heilumista. Niin, no sulla on niin iso perse, että se ottaa maahan, vaikka sä ojennakin lantion. Se on kyllä aika paksu. Niin, no tohon kun sais sorviluvan, niin taisi olla aika paksu. Pamppuna varmaan niin. Sieltä niin. No niin, sitten taas täysillä vedät. Se on näpit mennyt, kun se tulee vaan noita tietokone- ja kameratöitä tekee. Niin no. Mennyt ihan tommoseksi. Ei pysty. En mä sitä kyllä aikaisemmin saanut. Jep, jep, viimeinen. Hyvä. Sitten yli joku 20, mutta se oli just otevoimaa näitä. Sitten sotti yhden Suomen leuan. Se oli ihan vitun. Se ei ollut mikään, se oli 100 kiloinen äijä. Ja 90 ja 100 kiloinen väliin. Mä voin näyttää ensin malli. Ja mennäkö, että pystyt siihen vetämään vaan? Onks ikinä nähnyt sirkuskarhua? Vittu! Odotan ne saatana! Mä oon 7 viikossa kuntoutta. No niin, paljon vielä! Kohta tullu kompaa. Ei mennä niin puhtaasti, saatana ne. Siinä on noista mitään jäänyt sitä kyykkyä pistolasta. Oh. Jälkiinsäkin. Paska toi käs. Niin, et sen näkee ihan reenata. Juu. Entisessä. Kyllä se on. Kyllä se on aina niinku maksimipenkeissä tulee aika jäljessä. Joo. Mutta ei se nyt siis sillä tavalla. Kyllä siihen niinku voimaa silti tarttuu.
niin kuin suht samaa tahtia mitä oikein se, mut sitten niin kuin se on vaan koko ajan takana. Niin näkee siinä, niin se tulee jäljessä, mutta. Mut eikö sä silloin ainakin ennen aika paljon oli aika päiväkohtaista se. Joo. Joo ja esimerkiksi nyt. Nyt kun ei ole niinku reenannut, niin nyt se tuntuu siltä, että voisi nytkin napata 200 penkin. Joo. Et se on, mutta just sitten niinku kun rasitusta tulee, niin se niinku kumuloituu sillä tavalla, että se on. Niin. Sitten jonakin päivänä se on niin hellä, että ei sillä tee mitään. Joo. Muistaakseni viimeksi polvissa saatte tulla viimeksi. On sillä teemulla vaan vahvat näkö. Mitä? Joo, ei tästä nyt löydy otetta lomaikkaa. Mäkin niinku jossain otteessa niinku sillä ihan kohtuu vahva niin mulla on. Oliko enemmän kuin Einolla? Ei, vähän lääkärä. No tästä näkee se, kun aloitetaanko siitä, kun irtoaa maasta. En tiedä, jos pääsis treenaamalla sinne 20 sekkaan, niin 3, 4, 5, 6, 7. Kyllä. Overhouse siitä. Bodybuilding. Bodybuilding with Eino. Jaksaa, jaksaa! Aina vaan! Apua! Ei pysty nauttamaan. Noniin. Siitä pistetään meikäläisen Eleiko Antille nyt tonne MM-kisa preppiin, niin ei enää tanko vatkaa selässä, kun Thundertepi sponsoroi. Näillä eväillä liikenteeseen. No niin, komeeta.